Jatketaan Krishnan kirjan lukemista. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 14. luku. Herra Brahma rukoilee Herra Krishna. Brahma sanoi, rakas herrani, sinä olet ainoa palvan arvoinen korkein herra ja persoonallinen Jumala. Kummaran sinua kunnioitavasti ja rukoilen sinua vain sinua ilahduttaakseni. Ihosi on väriltään kuin sadepilvet ja ympärillesi sateeli hopeinen aura, joka hohtaa keltaisista vaateistasi. Kunnioitavasti minä kumaran yhä uudelleen Maharaja Nandan poika, joka seisoo edessäni simpukka kädessään, korvarenkat korvissaan ja riikin hukon sulka päässään. Hänen kasvonsa ovat kauniit ja hänellä on päässään kypärä. Hänet on sefiloitu metsäkukilla ja hän seisoo pieni ruoanpalanen kädessään. Hänellä on mukana keppi, puhveli herran sarvesta tehty torvi ja huilu. Hän seisoo edessäni pienellä lotusjaloilla. Rakas herrani, ihmiset saattavat sanoa, että minä olen kaiken vedetietoisuuden mestari ja oletettavasti olenkin tämän maailman kaikkeuden luoja. Mutta nyt on käynyt ilmi, että en pysty ymmärtämään sinun persoonallisuuttasi, vaikka olet läsnä edessäni aivan pienen lapsen kaltaisena. Leikit paimenpoika ystäviesi lehmien ja vasikoiden kanssa, mikä voisi viitata maalaispojan kaltaisen kanteen ruoka kädessään. Anteeksi. Viitata siihen, että sinulla oli edes riittävä koulutusta. Olet ilmestynyt aivan maalaispojan kaltaisena kanteen ruoka kädessäsi ja etsien vasikoitasi. Tästä huolimatta meidän olemustamme välillä on niin suuri ero, että minä en kykene edes arvioimaan sinun olemuksesi mahtia. Kuten olin jo Brahmassa hitossa sanonut, sinun olemuksesi ei ole aineellinen. Brahma Samhitassa Herran olemusta kuvaillaan täysin henkiseksi. Herran ruumiin ja hänen itsensä välillä ei ole mitään eroa. Hänen jokainen ruumiin jäsenensä pystyy hoitamaan kaikkien muidenkin ruumiin jäsentensä tehtävät. Herra näkee käsillään, kuulee silmillään, ottaa vastaan uhrilahjoja jaloillaan ja luo suullaan. Brahma jatkoi. Ilmestyt paimenpojan kaltaisena edistääksesi bhaktojesi hyvinvointia, ja ymmärrän sinun olevan armelias minua kohtaan, vaikka olenkin tehnyt rikoksen lotusjalkojesi juuressa varastamalla pois lehmäsi, ystäväsi ja vasikkasi. Yliaistillisiin ominaisuuksisi kuuluu hellyys antaumuksellisia palvojasi kohtaan. Vaikka rakastat minuakin suuresti, minä en kykene edes arvioimaan toimintojesi mahtia. Jos en edes minä, Herra Brahmaa, tämän maailmankaikkeuden korkein henkilö, pysty arvioimaan lapsen kaltaisen olemuksesi henkisiä mahteja, yliaistillisista leikeistäsi puhumattakaan, niin mitä voidaankaan sitten sanoa muista? Kuten Bhagavad Gitassa sanotaan, jokainen, joka ymmärtää vähänkin Herran yliaistillisista leikeistä, ilmestymisistä ja katoamisista, kelvollistuu saavuttamaan Jumalan kuningaskunnan heti jätettyään aineellisen ruumiin. Tämä lausunto vahvistetaan myös Veda-kirjoissa sanottaessa, että pelkästään ymmärtämällä jumaluuden ylimmän persoonallisuuden ihminen voi vapautua toistuvan syntymän ja kuoleman kahleista. Sen vuoksi suosittelenkin, että ihmisten ei pidä pyrkiä ymmärtämään sinua arvauksiin pohjautuvan tietouden perusteella. Paras menetelmä sinun ymmärtämiseksi on luopua nöyrästi teorioiden rakentelusta ja yrittää kuulla sinusta
joka sinulta itseltäsi, niiden lausuntojen välityksen, jotka on kirjattu Bhagavad Gitan, ja monen muihin samankaltaisin vedeteoksin tai sitten lotusjalkoihisi turvautuneelta itsensä oveltaneelta Krishna Bhaktalta. Krishna Bhakta on kuunneltava ilman omia tulkintoja. Meidän ei tarvitse edes vaihtaa maailmallista asemamme. Riitää, kun yksinkertaisesti kuuntelemme sinun viestiäsi. Vaikka sinua ei voidenkaan ymmärtää aineellisten aistien avulla, väärinkäsitysten aikansaama tietämättömyys voidaan vähitellen kukista pelkästään kuulemalla sinusta. Vain omasta armostasi. Sinä paljastat itsesi Bhaktallesi. Millään muulla keinon sinua ei voida valoittaa. Etsiäsi vain tuhla aikansa kultivoidessaan arvoluihin perustava tietoutta, johon ei liity jälkeäkään antamuksellisesta palvelemisesta. Antamuksellinen palveleminen on sitä vastoin niin tärkeä, että pienikin ponnistulo voi kohdata Bhaktan korkeimman täydellistävän tasolle. Kenenkään ei pidä siis laiminlyödä antamuksellisen palvelemisen hyvä entistä menetelmä ja ryhtyä sen sijaan kehittelemään omia teorioita. Arveluihin perustuvan menetelmän avulla voidaan saada osittaista tietoa kosmisesta ilmentymistäsi, mutta sen avulla ei voida ymmärtää sinua, kaikkeuden alkulähdettä. Pohdiskelmalla saadusta tietoudesta kiinnostuneiden ponnistelut ovat vain turha työtä ja verrattavissa sellaisen henkilön raadantan, joka yrittää saada vilja lyömällä tyhjää riisinkuoria. Riisiä voidaan puida varstalla ja erottaa sitten jyvät kuorista, mutta jos riisin kuoret on jo puitu, ei ole mitään hyötyä lyödä niitä enempää. Se on pelkää hyödytöntä ponnistelua. Rakas herrani, ihmiskunnan historiaksessa mainitan monia esimerkkejä siitä, kuinka yleistillisen tason saavuttamisessa epäonnistuneet henkilöt ovat omistaneet ruminsa, mielensä ja sanansa, Herran antamuksellisen palvelemisen, ja sillä tavoin saavuttaneet korkeimman täydellistymän ja päässeet sinun asuntosi. Herra Brahma on hyvin filosofinen. Täällä on nyt yksi filosofisimpia kohtia tässä koko kirjassa. Yritykset ymmärtää sinut pohdiskelun tai mystisen mietiskelun avulla ovat täysin hyödyttämiä vailla antamuksellista palvelemista. Sen vuoksi meidän tulee palvella sinua antamuksellisesti jopa maailmallisten toimintojen keskellä. Ja meidän on aina pysyteltävä lähellä sinua kuulemalla ja laulamalla yläistelistä ihanuudestasi. Ja pelkä kiintymys sinun kunniassi kuulemisen ja laulamisen voi kohdata kenet tahansa täydellistävän korkeammalla tasolla ja aukaista hänelle ovet sinun kuningaskuntasi. Jos joku siis pysyteli jatkuvasti läheisyydessäsi, kuulemalla ja laulamalla sinun ihanuudestasi sekä uhramalla työnsä tulokset yksinomaan sinun tyydytykseksi, hän pääsi helposti ja onnellisesti korkeimpaan asuntosi. Sinut voivat oivaltaa vain sellaiset henkilöt, joiden sydän on puhdistunut kaikista saastasta, ja sydän on mahdollista puhdistaa laulamalla ja kuulemalla sinun ylhäisyydesi ihanuudesta. Herra valitsee kaikkialla. Kuten Herra Krishna sanoo Bhagavad Gitassa, minä ylläpidän kaikkea, mutta en silti ole kaikessa. Koska Herra valitsee kaikkialla, mikään ei ole hänen tietonsa ulkopuolella. Jumaluuden ylimmän persoonallisuuden kaikkialla vallitsevuus ei voi milloinkaan mahtua elävän olennon rajallisen tiedon piiriin. Vain se, joka on saavuttanut mielen vakauden kiinnittämällä mielensä Herran lootusjalkoihin, voi ymmärtää korkeinta Herraa jossain määrin. Mieli ei tee muuta kuin vaeltelee asiasta toiseen aistinautintojen haussa.
Niinpä ainoastaan se, joka aina omistaa aistinsa Herran palvelukseen, pystyy hallitsemaan mielensä ja kiinnittämään sen Herran lootusjalkoihin. Mielen keskittämistä Herran lootusjalkoihin kutsutaan samadiksi, ja Jumaluuden ylimmän persoonallisuuden olemusta ihminen ei voi ymmärtää ennen kuin hän saavuttaa samadhin, eli transsitilan. Hyvin korkea taso. Mieli on semmoinen todella uppiniskainen Bhagavad Gita, Krishna selittää Arjunalle, kuinka mielen uppiniskaisuus on hyvin vaikea voittaa. Että tässä Srila Prabhupada kertoo, että se, joka aina omistaa aistinsa Herran palvelukseen, niin hän pystyy hallitsemaan mielen. Sen takia tämä meidän jopa karkea keho on tosi tärkeä laittaa Herran palvelukseen. Se voi olla hyvin yksinkertaista olemukseltaan, mutta se auttaa meitä hallitsemaan meidän mielen. Ja sitten me voidaan keskittyä. Ja sitten tulee puheeksi tämä samadhi, joka on semmoinen transsitila, meditaatio. Saattaa olla filosofeja ja tiedemiehiä, jotka kykenevät tutkimaan kosmisen luonnon jokaista atomia. He voivat olla niin edistyneitä, että he pystyvät laskemaan kosmisen luonnon atomi atomilta tai taivaan kaikki planeetat ja tähdet tai jopa auringon, tähtien ja muiden valaisevien taivaan kappaleiden loistavat molekyyliosaset. Mutta kukaan ei pysty laskemaan jumaluuden ylimmän persoonallisuuden ominaisuutta. Kuten Vedanta Sutran alussa on selitetty, korkein henkilö on kaikkien ominaisuuksien alkulähde. Yleensä häntä kutsutaan nimellä Nirguna. Nirguna merkitsee häntä, jolla on mittaamattomasti ominaisuuksia. Guna merkitsee ominaisuutta ja nir laskelmien ulottumattomissa olevaa. Mutta persoonattomuusfilosofit väittävät, sanan nirguna merkitsemään vailla ominaisuuksia olevaa negatiivista porukkaa. Aika negatiivista. Ne sanoo neti. Ei tämä. Ja se mitä mä sanoin, älä ota sen vakavista, koska sekin on valetta. Sanoin leikin alusta loppuun, että ei oikeastaan mene yhden mihinkään. Vähän niin kuin ne etsii totuutta, vähän niin kuin koira, joka juoksee oman häntä niin kuin perään. Juoksi itse asiassa yhdessä paikassa. Eli tämä on spekulaation tie. Koska he eivät osaa yliaistisen oivalluksen avulla arvioida Herran ominaisuuksia, he päättelevät, että korkeimmalla Herralla ei ole ominaisuuksia lainkaan. Tämä ei kuitenkaan pidä paikkaansa. Todellisuudessa Herra on kaikkien ominaisuuksien alkulähde. Kuinka voisikaan kukaan rajallinen henkilö laskea Herran ominaisuuksia, kun kaikki ominaisuudet virtaavat hänestä jatkuvasti? Saatamme pystyä arvioimaan Herran ominaisuudet nyt, mutta seuraavana hetkenä hänen ominaisuutensa ovat jo lisääntyneet. Ei siis ole mahdollista tehdä pysyvää arviota Herran yliaistillisista ominaisuuksista. Sen vuoksi häntä kutsutaan nirgunaksi. Hänen ominaisuuksiaan ei voida laskea. Hieman tietoa Herra Brahmasta, eli hän on tämän maailmankaikeuden ensimmäinen elävä olento. Yleensä ajattelee, että ensimmäinen elävä olento oli joku tosi typerä molekyylibakteeri, joka ei ole mitään muuta kuin lisääntyä. Mutta itse asiassa veden mukaan ensimmäinen elävä olento, kaikki älykkäinen elävä olento, kaikki muuta sitä vähempi älysyä. Ja pitää olla aikamoiset aivot. Hän on neljä päätä, että pystyy hoksamaan, miten tämä koko suuri, koko maailmankaikkeuden yhteiskunta voi toimia. Kaikki hallinto ja ylläpito, luominen ja tuhoaminen. Ja Herra Krishna, joka on Vishnu, hän antaa hänelle älykkyyden. Tässä hän nimenomaan ylistää kaiken alkulähdettä. Ihmisen ei pidä hyödyttömästi yrittää arvioida Herran ominaisuuksia
älyllisen pohdiskelun avulla. Ei ole mitään syytä omaksua arveluihin pohjautua menetelmä tai harjoittaa ruumista mystisen joogatäytystämän saavuttamiseksi. Monen viehättä. Meidän on vain ymmärrettävä, että ruumin tuska ja onni ovat ennältä määrättyä. Tai just kolikon molemmat puolet, niin yksi on onnellisuus, toinen puoli on kärsimys. Taas onnellisuus, kärsimys, niin kuin elämässä on hyvä kausi, huono kausi, se aina vaihteli. Se on kuullut tähän olemassa olen, ei vaan ole sellaista kaiken parasta tilannetta, aina joku häiritse. Ja vaikka olisi kuinka hieno tunteinen henkilö, että kaikki viimeisen päälle, mutta sitten pieni taustaääni, niin se häiritsi niin pahasti, että kaikki on pilalla, vaikka muuten 99% täydellistä, mutta että kun ei saa yhtä osaa niin tästä kokonaisuutta, niin sitten se kaikki on pilalla. Ja me aina odotetaan sitä hyvää vaihetta meidän elämässä, joka niin. Tulee tulevaisuudessa. Niin. Me odotellaan sitä. Että vähän niin kuin, että nyt ei olisi hyvä aika, vaan se joskus tulee. Kun mä saavutan tämän, sen. Näin. Palaset loksahtaa kohdalle, niin sitten kaikkein täydellistä. Mutta sitten kun sä saavutat sen, se meni sen verran aikaa ja sä kehität uusia toiveita, että sä haluat jotain muuta jo. Ja se muuten nyt on, mitä oli toivottu, nyt me sitä chatter oli toivottu monta vuotta. Ja nyt kun mä tässä, niin sit mietit, että tässä on pieni reikä, niin mietit, koska mä saatan uuden, ei pysty arvostamaan. Että ihana, että mulla on tää villa kankas täällä päällä. Mutta joskus oli toivottu, mutta nyt ajatuksia ihan muualla, valitettavasti. Siksi aamulla on hyvä lausua. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Ne voi hallita mieltä. Ja tulla yliaistilliseksi. Ei ole mitään syytä vältellä ruumillisen olemassaolon tuska tai tavoitella onnea erilaisten harjoitusten avulla. Kaiken parasta on omistaa ruuminsa, mielensä ja sanansa Jumaluuden ylimmälle persoonallisuudelle ja palvella häntä aina. Tällainen yliaistinen ponnistelu on hedelmällistä, mutta mikään muu yritys absoluuttisen totuuden ymmärtämiseksi ei milloinkaan johda menestykseen. Niinpä, älykäs ihminen ei edes yritä ymmärtää korkeinta henkilöä absoluuttista totuutta pohdiskelun tai mystisten voimien avulla. Mieluummin hän omistautui palvelemaan jumaluuden ylintä persoonallisuutta täysin hänestä riippuvaisena. Hän tietää, että kaikki, mitä hänen ruumiillisen tapahtuu, johtuu vain hänen menneistä tuloksellisista teoista. Tämä on tämän luvun 10.14. Muistaakseni tämä on nyt 8. Tämä on tosi tärkeitä opetuksia tässä just tulossa. Eli mieluummin hän omistautui palvelemaan jumaluuden ylintä persoonissa täysin hänestä riippuvaisena. Hän tietää, että kaikki mitä hänen ruumilleen tapahtuu, johtuvan hänen menneistä tuloksellisista teoista. Jos ihminen vietää yksinkertaista elämää palvelujen antamuksesta Jumala, hän peri itsestään Herran yleistöllisen asunnon. Eli se, jos mä palvelen korkeinta, Krishna, niin me tulemme menestymään. Ja se, että me tässä prosessin aikana saatamme kärsiä tai olla hyvin onnellisia, niin se johtuu meidän aikaisemmista teoista. Mutta jos me vaan jatketaan, niin tulos on varma. Itse asiassa jokainen elävä olento on korkeimman Herran olennainen osanen, tässä selitetään miksi, ja Jumalan poika. Jokaisella on luonnostaan oikeus periä ja jakaa Herran yleistelliset nautinnot, mutta ehdollisten sielut ovat käytännöllisesti katsoen
menettäneet perintöosuutensa, koska he ovat olleet yhteydessä aineeseen. Jos joku omaksuu antamuksellisen palvelemisen yksinkertaisen menetelmän, hän kelvollistuu puhdistumaan aineellisesta liasta ja kohdamaan yleäistillisen aseman, jossa hän saa seurustella korkeimman Herran kanssa. Kiitos paljon tästä sessiosta. Jatketaan huomenna. Kiitos. Are.